Kato, siinähän näkyy olevan jonkun entisen pyöräilijän pääkallo. Niin, sinne käy kun lähtee pois kotoa. Tuonne olisi tarkoitus mennä ja näitä busseja täällä liikkuu paljon. Tänne roudataan ympäri Eurooppaa ihmisiä tuommoisissa busseissa. Niillä on eväät mukana tänne ja kun roskat jäljelle niiden niin sanotusta matkailusta, eikä kukaan kuulukaan puhuttavaa mistään ekotyyppisestä asiasta. Päinvastoin ruuhkaa on hirveä eikä bensa ole missään tapauksessa kovin kallista. Siihen rahaa riittää.